Minähän en valita pois se minusta. Minun puolesta asukkaat voi matkustaa ihan mihin tahtoo. Avain pitää jättää. Siis toista kyllä jättääkin. Mitä sä duunaat? Minä yritän murtautua puustiselle. Siellä on patterissa jotain vikaa, vesi valuu meille alakertaan. Tässähän on mieheni Seppo. Seppo Tailasmaa. Okei, me hoidetaan täältä sitten eteenpäin. Varmaan mennyt vaan jonnekin sukulaisille matkoille. Tikkaa tästä kympillä, mä oon aivan varma siitä. Tervetuloa tulevaisuuteen. Aki, mä en ihan usko, että taas ei mitä me etsitään. Pikkuremontilla loistava. Tohon baaritiski, tonne narikka. Käytä mielikuvitustas. Ehkä meidän pitää jatkaa vielä etsimistä. Me ollaan tsekattu näitä mestoja jo 2 kuukautta ja mikään sulle ei kelpaa. Oot sä ihan rehellisesti sitä mieltä, että tästä voi tulla jotain? Tästä voi tulla hieno, omaleimainen ja tyylikäs helsinkiläinen kuppila. Ainakin omaleimainen, joo. Anteeksi, että mä oon myöhässä. Katja! Tässä on Aki, Katja. Katja on mun työkaveri. Se on suunnitteluosastolta, sisustussuunnittelija. Moi. Moi. Hauska tutustua ja tervetuloa meidän kahvilaan. Kuvitelkaa. Baaritiski. Pulloja ja laseja. Espressokone. Me voitais hommata semmonen vanha tyylikäs jukeboksi. Viikonloppuisin olisi elävää musaa. Musta tärkeä kysymys on, miten tämmöisestä murjusta mukaan ikinä saa edes riittävän hygienisen, että tää voi esimerkiksi tehdä ruokaa tai ylipäänsä. Jengittää. Mä hoidan kaikki yksityiskohdat. Luvat, siivouksen, remontit, no problem. Älkää nyt puhuko huonoista ideoista, kun keksikää hyviä ideoita. Sinänsä mua kyllä viettää ajatus, että mä näkisin sut täällä juuriharja kädessä. Sä tuut näkemään, usko pois. Mut mä en tiedä, että onko se niin suuri huvi, että mehän sen takia vaan rahani likoo tähän firmaan. Katja, sano sä nyt ammattilaisen painava sana. Kyllähän sä näet, että tästä saa kohtuullisella työllä ihan viehättävän paikan. No, Te ootte toivottomia. Mun täytyy selittää tämä asia teille kädestä pitäen. Tulkaa. haluatko perustaa kahvilan oikeesti itse vai onko kyse vaan siitä, että toi sun kaveris haluaa? Kyllä mä haluan, vaikka Akihan tässä on toiminut primusmoottorina. Mä vaan rahoitan. Aki vaikuttaa olevan tosi nastakundi. On se jo ehdottomasti. Mitä paremmin mä oon tutustunut siihen, sitä enemmän mä alkanut pitää siihen. Missä sä oot sen tavannut? Ihan vaan yhdessä kapakassa, yhdellä klubilla. Silloin jotain ihan hämäriä tuttuja ja me päädyttiin sitten niiden kanssa samoille jatkoille. Me yritettiin molemmat pokaa samaa naista. No, kumpi vei voiton? Ei kumpikaan. Aika nopeasti me tajuttiin, että niiden bileiden isäntä oli se Mimmin kundi. Siis ei Akikaan tuntenut sitä. Ei. Ja niin siinä sitten kävi, että me molemmat lennettiin pihalle. Ootte te kyllä mahottomia. Aki on näin. Ei, se on ihan oikeesti hyvä ystävä. Mutta se on varmaan myös sellainen kaveri, jolle on vaikea sanoa ei. Ja miksi mulle pitäisi sanoa ei? No niin, eikö sun pitänyt kertoa, miten vesi muuttuu viiniksi ja Neandertalin luola trendibaariksi? Selitys istuu tässä. Minä teen sen. Pitikö sun raata meidät tänne asti kuulemma? Piti. Ja nyt voidaan vetää känni. Tosi vakuuttavaa. Sä et kyllä tolla puheella laittaisi markkaakaan oman rahakin yhtään mihinkään. Olettaa, että sulla ois markkaa. Miksi sen pitää olla just kahvila? Mä näytän sulle. Hei anteeksi, mä haluaisin vaan kysyä, että onks kaikki hyvin? Anteeksi, mutta mitä se sulle? Kato, hyvä ravintolanomistaja haluaa vaan tietää, että mitä sen asiakkaat ajattelee. Ai jaa. No, mulla menee ihan hyvin.
Onks palvelu hyvä? Onks vessat siisti? Kerro vaan ihan rehellisesti. Kaikki ihan jees. No ei kai tässä sitten muuta kuin hauskaa iltaa sitten. Baarin omistajana tapaa kauniita naisia. Siinä on kaikki. Ja me pidetään naisten tapaamisesta. Erittäin paljon. Joku tämmönen baari teidän pitäisi perustaa eikä mitään rähjästä murjua. Äläs nyt. Sä designaat ja mä toteutan. Yhdessä me saatais Sikalastakin vaikka palatsia aikaiseksi. Sä oot ammattilainen, sulla on visioita ja ideoita. Tajuutko, miten paljon sitä duunia tulisi loppujen lopuksi olemaan? 562 ja 30. Missä mun lompakko on? Minä maksan. No olipa todella hauskaa. Älä nyt leikistä sukut. Tää oli vaan tämmönen meidän tempo. Niin mut siihen Teppu kuuluu, että se tehdään loppuun asti eikä mamoilla kesken. Katja, oli hauska tutustua. Toivottavasti sulla oli tänään edes pikkasen kivaa. No, ihan pikkasen. Hyvää yötä. Sähän melkein syö sun kädestä. Mitä sä et tehdä sillä? Tarvitaan joku suunnittelemaan kahvilan sisustus. Musta tuntuu, että Katja tekisi sen melkein ilmaiseksi. En mä tiedä. Kyllä mä vieläkin vähän ihmetyttää, mitä sä et saada siitä yhtään mitään kaupallista. Mut kai sitten tiedät, mitä sä teet. Tarkoittaako toi sitä, että sä lähdet mukaan diiliin? Kai sitä sitten tarkoittaa. Perhana jätkä, sä oot hyvä tyyppi. Tätä sä et tuu katumaan. Panen kesäterassit kiinni, niin mitä me tehdään? No en tosiaan tiedä. Avataan tähän sveitsiläisen keuhkoparantolan talviterassi. Joo! Lepotuolit, kauniita naisia, autonottoa, yöllä kaunis tähtitaivas. No ainakin sä oot optimisti. Ei mun täytyy siirtää tuota autoa, että toi hätähoussu taas elää. Joo, kyllä se lähtee, älä hätäile. Varo! Mitä autoa? Ai sitä! Voisit heti sanoa. Helkkarin idiootti! Voi kauheeta. Kerro miten sä voit. Tuntuuko missään mitään? Mä voin paremmin kuin koskaan. Sanoisitko nimesi ja osoittees? Oot sä varma, ettei sulla ole mitään omituisia tuntemuksia? Mentäskö asiaan? Tässä nyt hetikö. Hei, jos sä haluat, niin mä voin jättää sulle mun puhelinnumeron. Jos sulle myöhemmin ilmenee jotain tarpeita, niin mä oon aina valmis tulemaan. Mä teen ihan mitä vaan. Tuolle autolle. Mä oon erittäin pahoillani, siis erittäin pahoillani tästä kaikesta. Mä en tajua, miten on mahdollista, että sun auto voi tulla tollainen lauma, kun meidän auto ei tullut mitään. Nimeni on Saukko. Päälle. Kuules persaukko. Jos ei tähän touhuun vähitellen tuu järkeä, mä soitan poliisit paikalle. Mulla ei oo koko päivää aikaa pelellä teidän kanssa. Sääli. Sä törmäsit mun autoon, syy on sun. Ja nyt mä haluan nähdä niitä henkkareita tai mä soitan poliisit. Se haluaa vaan nähdä meidän horoskoopia. Tai syntymäpäivät, että sä voisit lähettää kortin. Joo, postiin te tuutte saamaan, mutta ei mitään synttärikortteja. Se koskee mun autoa. Etkä sä vaan lähetä meidän perään mitään vihasta lakimiestä. Laura Kiviranta. Asianajaja. Kaikista maailman ihmisissä mä törmään just lakimiehen autoon. No ainakin se oli hyvän näköinen lakimies ja kaiken lisäksi vielä nainen. Se tulee kyllä puristaa sulta joka penni ulos, minkä se sunkin vaan voi. Katso nyt, kuka tässä vielä puristaa ja ketä. 100 veto, niin mä pokaan sen ennen sua. Sori vaan, tän sä häviit, mutta okei, kättä päätä. Niin. Kun sä kerran asut kulmilla, niin ajateltiin tulla käymään. Tultiin pyytää anteeksi. Joo, me haluttais selvittää tää juttu perusteellisesti ja rauhanomaisesti, ilman mitään oikeusjuttuja, ihan tosi. No, tehdään sitten vahinkoilmoitus, jossa sä tunnustat syyllisyytesi. Tulkaa sisälle. Kiitos oikein kovasti, kun annat vielä mahdollisuuden. Hyvä, että saadaan tää juttu nyt kuntoon. Mä en kestä, jos joku noin kaunis nainen on mulle vihainen. Ehdottomasti. Joo, tapahtuman kuvaus. Hei kuule, voitaisko me hoitaa tää juttu ilman vakuutusyhtiöitä? Sä et halua menettää bonuksias. Mä korjautan auton, sinä maksat. Voinko mä luottaa tässä sun? Partiolaisen kunniasanalla.
Voit olla kyllä varma, että mä osaan periä omani pois, jos tarve niin vaatii. Markus on ihan hirveän luotettava. Paras sellikaveri, mitä mulla on koskaan ollut. Eiköhän asiat tällä selvä. Hei, tuli mieleen. Voitaisko me saada sulta neuvoja liikeasioissa? Sä vaikutat hirveän kyvykkäältä ihmiseltä. Jos sä nyt kykenisit näkemään, missä tuo ulko-ovi on. Ei kun oikeesti. Me ollaan perustamassa tähän lähelle upeata uutta kahvilaa. Me tarvittais tommosen huippuammattilaisen neuvoja. Tapaat perustaa kahvilan. Jep. No kuule, tämmöisen huippuammattilaisen neuvot on 750 tuntia. Vieläkö neuvot kiinnostaa? Tiedänkö mä nyt oikein, että sä olet niin kutsuttu pääsijoittaja ja sä vähän niin kuin tämän uhkayrityksen aivot? Sä taidataankin olla tosi innovatiivinen tyyppi. Joo, näin me on haukuttu. Ja sulla taas on kovaa bisnestaju, eiks vaan? Mm-hmm. No seuraavaksi pitäisi nähdä sitten yhtiörekisteriote ja elinkeinoilmoitus. Ne ei tullut mukaan. Niistä pitäisi vaan tarkistaa, että toimiala on määritetty riittävän laajaksi, että tuu myöhemmin sitten ongelmia. Muistatko yhtään, mitä niissä luki? No mitä noissa nyt yleensä lukee? Kyllähän sä noin tiedät. Vastaa sille. En mä muista, mitä niistä. Sä oot pistänyt hakemukseen sisään. En. Osakeyhtiön perustamiseen saa apua Helsingin kaupungin uusyrityspalvelusta. Tekniikkaa. No entäs sitten kannattavuuspuoli? Ootko tehnyt kannattavuuslaskelmaa, laskenut henkilöstökuluja ja silleen? No eikö se nyt ole ihan helppoa? Myydään kalliilla, ostetaan halvalla. Yhden kahvikupin tekeminen maksaa mulle 50 penniä, mä otan sitä 12 markkaa. Siinä se. Paitsi että sun pitää maksaa palkka sille, joka sen kahvin keittää. Sitten on tietysti sivukulut, kalustokustannukset, hallintokulut, verot, vuokrat, eläkkeet, vakuutukset. Tämmöiset pikkuseikat kannattaisi ottaa huomioon. Musta tuntuu, että palaverin jatkamisessa ei ole mitään järkeä. Yleensä rahoittaja pitää pikkasen tarkempaa lukua omaisuudestaan, mutta sulle näyttää olevan ihan sama, minne tää sun kumppani sun rahas käyttää. Aki on ammattilainen. Minkähän lajin? Mä luulen, että meidän pitää ruveta tästä lähtemään. Mihin sä nyt oot menossa? Vastahan me päästiin alkuun. Kiitos avusta. Lähetä lasku. En mä nyt tästä viite velottaa. Sulla, Markus, riittää mulle maksamista muutenkin. Se lakinainen, se on ihan valmista kauraa. Sä voisit oikeastaan maksaa mulle sen 100 saman tien. Mua vähän kiinnostaa, mitä se puhuu näistä luvista sun muista. Miksi mä oon nähnyt niitä papereita, mistä se puhuu? Et sä oot pyytänyt. Aki, mä oon luottanut, että sä hoidat nämä asiat. Hei, tää Laura, tää Lyyli, se on nätti mimi, mutta bisnesasiassa ei ole mulle mitään jakoa, ei mitään. Musta sillä on joitain varsin asiallisia pointteja. Sä et ole näköjään kokenut elämää vielä sen verran, että sä osaisit lukea naisia. Tää Laura, se on vaan hemmetin tylynä sitä pikku kolarista, siinä kaikki. Hei jätkä, mikä sua vaivaa? Älä he jaksa. Laura oli oikeassa. Meidän touhussa ei tosiaan ollut mitään järkeä. Mä en oo mukana enää. Tää? Mä haluan veke tästä diilistä. Laura Kiviranta tässä ja anteeksi, että häiritsen. Olen yrittänyt tavoittaa henkilön nimeltä Wilhelm kesällä. Hänet on mainittu Tyyne Puustinen nimisen vainajan testamentissa. Ikävää. En ole sukulainen, ihan vaan naapuri. Juu, kiitos ja anteeksi häiriö. No niin. Yö on nukuttu hyvin. Miltäs asiat näyttää näin päivänvalossa? Mitkä asiat? Business-asiat. Stadin tyylikkäin kuppila. No eiköhän nyt jo puhuttaisi jostain muusta. Herää mies, me ollaan rakennettu tätä unelmaa jo kuukausia. Sitten tulee joku juristin bimbo ja se höpisee sulle jotain mitä tahansa soopaa 10 minuuttia ja sä uskot sitä enemmän kuin mua. No en mä nyt sitä sano. Hei, me ollaan frendejä, me ollaan suunniteltu tätä jo vuosia. Ehkä ei nyt ihan vuosia. Ei tässä nyt voi perääntyä enää tässä vaiheessa. Suoraan sanottuna. Mä en ole ihan varma, että onko se koko kahvila-juttu nyt sitten lopultakaan niin kovin hyvä idea. Mitä sä tarkoitat? No mä olen aika vakuuttunut siitä, ettei meidän kahden kannata ruveta mihinkään yhteiseen bisnekseen. Me ollaan kavereita, eikä mitään bisneskumppaneita. Just juu. Ai niinku kavereita.
Mun mielestä me voitais repiä koko helkkarin vuokrasopimus ja unohtaa koko juttu. Ai. Sä haluaisit repiä tän. Älä nyt. Mitä sitä suotta repimään? Jokuhan vois kerätä palaset ja tehdä siitä palapeli. Niinku kavereita. Katja, terve. Terve! Kiitos. Onko jotain sattunut? Ei. Tänne on Markus ei halua avata kahvilaa mun kanssa. Vaikka kaiken piti olla ihan selvää. Ei oo totta. Niin sä tiedät miten paljon tähän on tehty duunia. Ottaa niin pahasti pannu, että se jätkää ja luota mua. Ai jaa, oiskohan se ihan noin? Mut joo, kyllä mäkin meni aika pitkälle. Meille tulee aika paha riita Markuksen kanssa. Musta tuntuu, että mä vähän järkytin sitä. No voi että. Mut hei, voisit sä sanoa Markukselle, että mä oon todella pahoillani. Olisit sä niin ihana ihminen. Toi teidän tilanne kuulostaa kyllä aika huolestuttavalta. Tai siis en mä ole ollenkaan varma, että mä pystyn muuttamaan Markuksen päätöstä. No, mä haluan ainoastaan, että Markus ja minä pysytään ystävinä. Se kahvila saa painua mun puolesta Huitsulan Nevada. Kunhan Markukselle ja mulle ei tapahdu mitään. Mä ymmärrän sua hyvin. Mun pitää nyt mennä, mutta mä koitan puhua sille Markukselle. Kiitos sun sydämeni pohjasta. Hei hei. Ai, kuule. Nyt on semmonen homma, että me tarvittais himpun verran lisää aikaa. Mulla on kyllä 3 muutakin vuokralaista tarjolla. Kato, meillä on semmonen tilanne, että mun yhtiökumppani on kokonaan pois kaupungista. Mulla on sulla kyllä käsiraha, mutta mulla ei just nyt oo sitä 3 kuukauden ennakkoa. En mä voi ruveta tätä varaamaan. Mä tarvitsen rahat heti tai muuten kauppa raukeaa. Annas poikani avata takaisin. Näitäs loput. Ei oo mikään ongelma, saat ne iltaan mennessä. Mutta jos sun kaveri on poissa, niin miten maailmassa sä saat nimet sopimukseen? Täällä. Saat 3 tuntia aikaa järjestää loppurahat. Kiitos paljon. Kiitos, kiitos. Näkemiin. Homma hoituu. Tehkää sitten itse. Selvä. Sori. Mulla vaan menee pinnan noiden asiakkaiden kanssa. Mitäs sulle? Mä törmäsin tuossa Akiin. Se tuntuu olevan aika lailla pois tolaltaan. No sitten se varmaan kertoo, että se on mokannut ja pahasti. No se ei varmaan ihan koko totuus. Ai jaa. No anna mä selitän. Ainoa asia, josta Aki tuntui olevan huolissaan, oli teidän 2 välinen ystävyys. Pitäisikö mun nyt tuntea jotain syyllisyyttä vai? No ehkä sä olit vähän turha äkkipikainen ton päätöksen suhteen. Mutta en mä halua ruveta sua neuvomaan, en todellakaan. No ei. Voihan se olla, että se onkin minä, joka on ollut väärässä. Mun mielestä sun kannattaisi tehdä kaikkes, että te voisitte pysyä kavereina. Mä jotenkin pidän Akista. Eli mun vaihtoehdot on joko lähteä hulluun uhkayritykseen tai muuten mä oon pettänyt mun ystävän vai? Se on tavallaan hassu. Hakihan on ihan sika-ärsyttävä heiveli, mutta jotenkin niinku Varkai siitä on tullut mun paras kaveri. No mut se, että joku ärsyttää, niin se voi johtua siitäkin, että se merkkaa sulle jotain. Sanoo kävelevä naisten lehtiä. Ei, kun oikeesti, mä tiedän sen. Onko sulla tollasia kavereita? Mulla on sellainen sisko. Tosi nythän me ei siis enää ei olla kavereita. Miehet aina liioittelee tollasia juttuja. Naisten kesken kuuluu asiaan riidellä ja sopia. Se syventää ystävyyttä. Toi nyt ainakin oli jostain naisten eestä. Mitä tää tarkoittaa? Mitä nyt, onko se toi vialla? Se jätkä on seunut lopullisesti. Kuka? Anniskelulupahakemus tuotevalvontakeskukselle, sähkösopimus, kaasusopimus, tukkukorttihakemuksia ja mitä vielä? Jätettynä mun auton tuulilasi. Oot sä täysin se on? Itehän sä määräsit mut hoitamaan kaiken mahdollisen, mitä tämän bisneksen pyörittämiseen kuuluu. Mä vaan halusin osoittaa sulle, että sä olit murehtinut turhaa. Mä olin hoitanut kaiken. Mitäs tohon nyt sit sanois? Suoraan sanottuna, kyllä se mua loukkasi, mun paras kaveri ei luota muuhun. Hei, älä viitti. Sori. Mä oon näköjään aliarvioinut sut aika pahasti. Sellaista sattuu. Mitäs sä täällä hommaat? Tuli vielä viimeisen kerran katsomaan meidän mestaa, jättämään hyvästit mun unelmalle. Mihin sä nyt oot menossa?
Eikö meidän pitänyt laittaa ravintola pystyyn? Poltellaan vuokrasopimuksia, uhkailla lähteä koko Helsingistä. Mitä sun päässä oikein liikkuu? Mä haluan vaan tietää, että oot sä todella tosissas mukana tässä. Totta kai mä olen. Mä tein ja ajattelin tyhmästi, mutta se ei enää toistu. Mä luotan suhun ehdottomasti ja mä haluan investoida tähän firmaan. Meidän firmaan. Hyvää päivää. Päivää taas. Se on ihan hauskaa, että teillä on hauskaa. Mutta niin kauan kuin loppurahat on saamatta, vuokrasopimusta ei tule. Saanko esitellä rahoittaja, herra Markus Ekholm? Mä menen käymään pankissa. Hyvä. Odottakaa ihan pieni. Pitäisikö meidän sittenkin perustaa tämmönen kioski? Sopis vähän paremmin siihen sun valittavaan tilan henkeen. Hei, sä et voi heittää tommosta. Siitä mestasta tulee hieno, loistava ja täydellinen. Meidän pitää molempia uskoa siihen kybällä. Come on, se oli joke. Ei kun oikeesti. Sä et tuu pääseen vähällä. Niin kuin että sä vähän vaan silloin tällöin teet jotain, kun sua huvittaa. No joo. Sitoutuminen. Se on se juttu. Sun täytyy sitoutua tähän hommaan kokonaisvaltaisesti. No jo vaan tommosia sanoja. Kaikki, jotka on menestynyt, oli ala mikä tahansa, on aina pannut itsensä täysillä likoon. Sä vaikutat siltä, kun me oltais perustamassa jotain sellutehdasta. Jos sulla on jotain epäilyksiä, niin paras sanoa ne nyt olla iäksi vaiti. Sä oot sentään meidän päärahoittaja. Ei kai mulla mitään ole. Kai. Ei ole mitään, voit luottaa muhun. Mä oon messissä. Ja nyt mä lähden töihin. Jarrua. Jos sä oot tosissaan sitoutunut, niin sä lähdet mun kanssa katsomaan Katjan uusia sisustusluonnoksia. Mennään. Sanoiko se todellakin, että se tulee tasalta? No ehkä se sano 20 yli, tai puolelta tai jotain. Tajuut sä, että mun pitäisi olla jo duunissa? Hei, Katjalla on kanssa töitä, ihan samassa firmassa. Siitä huolimatta se uhraa tähän koko päivän. Eikä se ole osakas eikä mitään. Mitä sä oot sille tehnyt? Luontaista harmia. Sut tuntien baari aukeaa aikaisintaan 3 kuukauden kuluttua. Mä voin hyvin lähteä töihin ja katsoa ne kuvat myöhemmin. Se aukeaa 2 viikon päästä. 2 viikkoa, älä viitti. Oliks toi joku vitsi? Ei mikään vitsi. Sä et voi olla tosissas. Hei, sä oot antanut mulle niin sniidusti hilloa, että mun on pakko saada kassakone kilisee ja nopeasti muuten loppuu Nikkisen Akanpojan lasista piimä. Katja, kiva kun tulit. Sanottu höyrypäälle, että tästä ikinä maailmassa saat toimivaa kahvilaa 2 viikossa. Ammattimiehet tekis tollasesta paikasta hienosta kahvilan ehkä 4-5 viikossa. Siis jos puhutaan semmoista duunista, että tehdään kaikki mittojen mukaan paikan päällä. No niin, mä tiesin, ettei tästä tule mitään 2. Tää voidaan tehdä myös pikkusen toisella tavalla. Jos te hommaatte edullisia, mutta tyylikkäitä käytettyjä kalusteita ja yhdistelette niitä luovasti. Jolloin te saatte kahvilan auki aivan varmasti 2 viikon päästä. Mä luovutan. Te ootte hullu. Mennään kattoo piirustuksia. Hyvä. Mä haluaisin ehdottomasti kuulla teidän mielipiteet mun suunnitelmista. Mä en tule. Jos aikataulun tekee hullut, niin hullut saa myös piirtää. No ei vais. Mä voin katsoa ne kuvat myöhemmin. Nyt pitää lähteä. Kiitos Katja, että oot vaivautunut. Ei mitään, tämähän on mulle pelkkää huvia. Varo tota. Mä oon aikuinen nainen, mä tiedän mitä mä teen. Okei, mä voin yrittää miettiä, millä tavalla tohon kohtaan saisi lisää tilaa bändiä varten. En mä kyllä tajua, millainen bändi tänne mahtuu. Sä oot tehnyt todella ison työn ja hemmetin hyvin. Mulla on hirveän huono omatunto siitä, että me voida maksaa sulle tästä mitään palkkaa. Anna olla, tää on kiva keikka. Haasteellinen homma. Sitten kun kahvila avataan, me suostutaan ottaa sun rahoja. Ne ei kelpaa meillä. Sä saat mitä sä haluut ilmaiseksi. Unohda. Mä vaadin. No okei sitten. Toi baaritiski. Se on suorastaan nerokas. Tohon kanssa mä olin vähän epävarma. Onko se joku niinku koriste? No voihan se käsittää niinkin. Se kyllä yrittää olla jalkatuki. Niin. Meidän pitäisi se nyt tyhmemmänkin nähdä. Miten mä sitä huomannut? No nää on vähän epämääräisiä. Mun olisi pitänyt piirtää huolellisemmin. Ei se siitä ole kiinni. Tää on ammattilaisen työtä. Se nyt näkee vaikka mitään tietäisikään ravintolan sisustamisesta. No sä kyllä selvästikin ymmärrät näistä jotain. No joo, muuten tarpeeksi. Oon mä yrittänyt ottaa selvää. Istumalla baareissa? Nimenomaan. Mutta eniten oppii, kun tekee työtä ammattilaisten kanssa. Tuommoisten kuin sinä. Kai mun pitää nyt sanoa, että kiitos kohteliaisuudesta. Mä oon tosissani.
Sä ansaitsisit jotain vähän laadukkaampaa. No on toki varmaan aika hintavaa. Mulla ei ollut varaa parempaa. Ei mulla kyllä olisi ollut varaa tohon sun työhöskään. Mutta siinähän sä nyt kaikesta huolimatta oot. En mä todellakaan mikään suunnittelijatähti. Vielä. Mutta ootas vaan kun tää mesta aukeaa, niin ne jo oot. Eikö ihan tosi? Mä arvostan todella paljon sitä työtä, mitä sä oot tehnyt täällä. Kiva, jos mä vaan jotenkin voin olla avuksi. Ilman sun kokemusta ja näkemystä me oltais niin pulassa täällä. Toivottavasti sä oot tyytyväinen vielä siitäkin, kun kahvila avataan. Ole varmasti. Mä en voi mitään muuta kuin ihailla noita sun luonnoksia. No kiitos. Kahvilan malja. Sun maljas. Voidaan mä auttaa? Mitä te teette? Rikospoliisista. Me tehdään tämmöisiä tutkimuksia vaan. Tapetteko sä Puustinen? No me kotiin nyt siitä. Voi olla, että ei olekaan niin huono asia joutuu kapakapittoon, kun mä ensin luulin. Kui? Ei tossa kulmilla on vaan murhattu joku vanha elokuvatähti. Murhattu koska? En mä tiedä, toi on eilinen lehti. Siinä vaan sanottiin, että rikospoliisi tutkii asiaa. Toisaalta se voi olla ihan hyvä, jos täällä on kolkattu mummoja. Silloin me voidaan saada jengi tänne kahvilaan. Voi helvetti sentään. Mitä nyt? Se juristimuikke ilmoittaa mulle, että se autokorjaamen tulee maksamaan 20 tonnia. Se vedättää sun. Vedättäkö ämmä käteensä? 20 tonnia siitä mitättömästä lommosta. Siihen hintaan mä ostan sille uuden auto. No me sanoo sille. Joo, tai sit mä otan tuon sun sorkkarauden ja pistän se auto semmoiseen kuntoon, että se todellakin tulee maksamaan 20 tonnia. Moido. No, Hyvää huomenta. mulla ei ole aikaa kuunnella roskaa, mene asiaan. Mä olin tosi ilahtunut siitä, että sä muistit mua kirjeellä, mutta tässä ongelma on se, että tässä sun sevustuksessa ei ole mitään järkeä. No mikä tässä nyt? Tämähän on ihan yksinkertainen. Anteeksi. Moikka. Mä en tajunnutkaan, että mä keskeytyin näin hauskan sessioon. Haluatko, että mä haen tuon sun poikaystävästä takaisin? Ei se ole mikään poikaystävä. Se on meidän firman lähetti, toi mulle parit paperit. Mä se ehti jo heittää lastinsa. Aika kiva tää kuva. Ei mitään toritaidetta. Onks toi joku varhainen Kalmanlaakso vai mikä toi on? Joo, 80-luvun alusta. Luit sä sen nimen siitä vai mistä sä tiesit? Ei kun kato, eihän mä osaa lukea. Äiti, miksi kaikki haukkuvat minua apinaksi? Sen takia, että sä käyttäydyt kuin apina. Vaikka tietysti toi pikkutakkinen nyt vähän haittaa tota kuvaa. Laitoit sitten ihan mun kiusaksi vai? Ei, mä joudun pitää tätä duunissa. Oho, vai sä käyt töissä? Ei olisi ikinä uskonut. Mentäisikö asian väitellen? Tässä sun laskelmassa on liikaa nollia. No sit viet sen takas vakuutusyhtiö. Se ei hyödyttäisi meitä kumpaakaan. Mä menittäisin mun bonukset ja sä saisit ne sun taksikulut bumerangina takaisin. No täytyyhän mulla nyt jollakin töihin mennä. Aja autollas. Etkä se nyt niin hieno ihminen ole, että se pystyisi ajaa lommosella autolla. Ei sit tulisi olemaan korjaamalla kuin korkeintaan päivän. No jos mä pistän ne taksikulut puoleen. Otat ne kokonaan pois. Niitä ei maksa minä eikä niitä maksa vakuutusyhtiökään. Ja korjauskustannukset pistetään puoleen, mitä sä oot tohon laittanut. Mua ei kiinnostaa hinta. Mua vaan kiinnostaa se, että mä saan mun auton ehjänä takas ja pian. No siinä tapauksessa sulle varmaan sopii, että mä hoidan jonkun korjaama, joka hoitaisi järkevämmät hinnat tähän. Tohon hintaan, niin sä voisit käyttää sun autos hammaslääkärin. No hoidat sen korjauslaskelma ja katsotaan sitä sitten. Mut tee se pian. Kiinni veti. Joo, tarvitaan lokasuoja ja maalaus ja uusi puskuri. 94 malli on joo. Ei oo varma. Joo. Joo. Kiva, kiitti, hei. Uskomattomat hinnat jollain pellin kappale. Markus. Silti sen laskema hinta on yli puolet kalliimpi kuin kallein, mihin mä oon soittanut. Se pitää mua varmaan jonain ihan idioottina. Saanko nöyrimmin tiedustella, olisiko herra loukatulla itsetunnolla mitään mahdollisuuksia ottaa osaa oman kahvilansa remonttiin? Joo, mä soitan ihan vaan pari puhelua ja sit mä rupeen jeesaa sua. Joo, ei millään pahalla, mutta tämän pitäisi olla sun ensimmäinen prioriteettis. Joo. Se muija on saanut sut kyllä todella pauloihinsa. Mä haluan vaan näyttää sille, että sä aliarvioinut mut pahasti. Markus Eekho on tällä päivää. Olisin tiedustellut semmoista hintaa. Katja!
tuut sä jeesaamaan? Pitäis työntää vanha rouva liikkeelle. Jos mä vaan jaksan. Jaksat. Kiitos Katja, sä oot kultainen nainen. Nää huomenna töissä. Hei! Me asutaan kai samassa rapussa, mutta ei ole koskaan tullut juteltua. Mä olen Laura Kiviranta. Katja Vainio. Ei mulla kuumempaa ajattelemaan tulla esittäytymään. On se jännä, ihmiset näkee melkein päivittäin, mutta ei tiedä toistensa nimiä. Niin. Meillähän on yhteisiä tuttuja. Markus vaikka. Mistä sä sen tiedät? Ai, tunnet säkin sen? No kukapa ei tuntis. Me opiskeltiin Markuksen kanssa samaan aikaan taideteollisessa korkeakoulussa. Onks Markus ollut Taikissa? Joo. No ei ois uskonut. Pelkkä 15. Kiitos. Se oli oikein semmonen pikku tähti siellä. Se on aina ollut kaiken keskitystä. Mä opiskelin sisustuksella ja Markus huiteli joka osastolla, miten sitä huvitti. Miten niin? Ihan uteliaisuuttani vaan. Niin me ollaan nykyään samassa duunissa. Semmoisessa kalustefirmassa kuin Wolfram. Mä oon suunnitteluosastolla ja Markus on vientiosastolla myyntipäällikkönä. Heido. Mä saan tietää nämä mun kalustesuunnitelmat valmiiksi ehkä jo huomiseksi. Ihan tosi, sä oot ollut ihan älyttömän nopea. Luulet, että me ehtis katsoa ne läpi tässä joku päivä. Joo, totta kai, heti niin pian kuin mahdollista. Katos tänne, mitäs pidät? Ihan siisti. No niin. Nyt löytyy asiallinen mekaanikko, joka panee sen niuharin kuntoon halvalla, nopeasti ja luotettavasti. Yli puolet halvemmalla kuin se alkuperäinen laskelma. Niin Markus puhuu autosta. Se hajotti ihan juristimimmin auto ja se muija kävi ihan pikkusen hiilenä, tää juristi. Neiti Kiviranta on vaan oma hyvän eikä tää juomaa parasta. Kiviranta. Ai Laura Kiviranta. Tunneeko se? Joo, tai en. Se asuu samassa rapussa ja tuli kerran juttelee. Vaikutti ihan mukavalta. Se muuten kyseli susta. Musta? Se näki, kun sä ja mä juteltiin ja tuli sit kyselee. Mitä sä sanoit? No, se oli ihan semmoista yleistä lätinää, että ollaan tavattu taideteollisessa ja tehty duunia yhdessä ja näin poispäin. Miten niin? Ei, Markus on vaan huolissaan, että jos sä oot mennyt kertomaan sille meistä kahdesta. Älä nyt narsistina, mua vaan kiinnostaa, mitä muut ihmiset musta puhuu. Joo, mutta mä oon siihen aikaan oikeudessa. No mites huomenna lounalla? No entäs perjantaina? Hyviä uutisia. Sun ladas löytyy varaosia. No niin, neuvotellaan sitä sitten. No niin, kiitos, hei. Toi voi laittaa eteenpäin. Sä et taida tietää, että mun kanssa sovitaan tapaamiset aina etukäteen. Joo, mutta itse sanoit, että asiat hoidetaan kuntoon välittömästi. Tässä tää korjauslaskelma nyt on. Sanot vaan, että kelpaa, niin mä katoan välittömästi sun elämästä. Ikuisesti. Valitettavasti mä en nyt ehdi ottaa kantaa. Tää on mun työaika ja tää on mun työpaikka. Okei, ei mulla mikään kiire. Anteeksi, voisinko saada kupin kahvia? Sonja, sait sä sen faksin läpi vai jätetäänkö se huomiseksi? No niin, hyvä. Mä luulen, että sä oot pyörtynyt tai jotain. Onko sulla oma vessa tuolla? Valitettavasti mä oon jo nyt myöhässä lounastapaamiselta, että mä en ehdi katsoa sitä sun paperiassa. Anteeksi, se sun tapaaminen peruuntui just äsken. Sepäs sattuikin. No niin, mennään suoraan asiaan. Ei kai nyt tässä, julkisella paikalla, hillitse itses nainen. Siitä autoasiasta. Ei jaksais, mut kun on pakko. Mitäs jos syötäs ensin? Ihan kaikessa rauhassa. Eikö se olisi kuitenkin niin parempi? Ai sulla on tommonen strategia. Et kun mulla on masut täynnä, niin mulla menee läpi ihan mikä tahansa. No ei. Voi kuule mun kanssa, sä voit unohtaa nuo strategiat. Mä mennään suunnittelemaan niitä päivät pääksytystä. Kiitos. Kiitos. Joo, mä taidan ottaa... Joo, mulla on selvää. Mites sä ajattelit? Mä kuulen jotain samaa kuin sinäkin. Joo, tää on ihan hyvä. Aika edullinen, eikö se oo? Voidaan unohtaa koko tylsä juttu. Hyvä. No heipä hei. Mitäs Lauralle kuuluu? Oikein hyvä, kiitos. Markus EK. Taisto Rukki. Minä olen tämän Lauran työkaveri. Niin, tai työnantaja meidän
firman johtaja. Mä en oo juristi. Me ollaan nimittäin törmätty ihan muissa merkeissä. Tää Ekholm kolaroi mun autoni siinä kaikki. Jaha, vai sillä tavalla ovat asiat. Katohan, Laura se osaa pitää salaisuudet ominaan. Liittykää ihmeessä seuraan? Me ollaan kyllä just syöty, että... Kiitos, oli oikein hauska tutustua, mutta minulla on asiat vähän kesken. Mutta me varmasti tapaamme vielä tuolla firman riennoissa. Mitäs pidit? Miksi sä teet tämmöstä? Mikä ihme sua vaivaa, jos sä saat jotain outoja fimoja tämmöisestä, niin sä oot sairaampi kuin mä kuvittelinkaan. Älä nyt hiko, hei. Mitä tässä on nyt mukaan tapahtunut? Löysää pikkasen huumoria. Milloinkohan sä ylipäätään oot pitänyt viimeksi hauskaa? Meillä taitaa olla pikkasen erilainen huumorintaju. Päätelen sun pomosta, sulla ei ollut kundikaveria hyvä kuin ikinä. Musta tuntuu, että jos sä jotain tarttisit, niin kunnon. Joo, kiitos, riittää. Kunnon kello. Mitäs jättäisit mut ja mun yksityiselämäni ihan rauhaa? Sovitaanko niin? Kiitos fantastisesta lounausta. Okei, Sonja, mikä hymyilyttää? Koko toimisto puhuu susta. Pomonkin sihteeri soitti ihan just äsken. Se halusi tietää kaiken sun uudesta poikaystävästä. Ei se oo mikään mun poikaystävä. Nyt viitti. Pomo oli ollut varsin vaikuttunut. Onneksi olkoon vaan. Itse asiassa mä oon kyllä vähän kateellinen. Musta se on hirmu seksikäs mies. Se on... Pitänyt nähdä Lauran naama. Ai se on jo Laura sulle. No kyllä sä tiedät, kenestä puhutaan. Se oli sen näköinen, kun se olisi ollut pakahtumaisillaan raivosta. Se ei edes pystynyt sanoa mitään. Mitäs sitten tapahtui? Ei mitään sen kummempaa. Sen pomo kätteli tosi uteliaan näköisenä sen uutta poikaystävää ja sit Laura vaan heitti rahat tiskiin ja häipyi aivan raivona. Ai jaa, musta oli vaan hauskaa. Ei me susta puhuttu. Markus vaan härnäsi yhtä toista tänään. No hyvä, kun sä otat sen noin. Mä oon näitä huumori-ihmisiä. No, mitäs kahvila? Ihan kivasti, kiitos. Pitäis kohta päästä avaamaan. Kalusteet on ja paperit ja kaikki. Kaikki on. No siinä tapauksessa mä toivotan hankkeelle paljon onnea. Jönilä, pojat. Kiitos, kiitos. Johan sä oot saanut sen lämpenemään. Silloin jotain. Laura ei nimittäin todellakaan ole huumori-ihmisiä. Kiitti. Oletko muuten huomannut, että seutukuhisia kyttiä? Ne tutkii varmaan tästä sitä Katian talossa tapahtunutta murhaa. Laura, terve. Maistuko missä? Ei kiitos. No, selvishän se, mikä sä oot ammatiltas. Vaikka oishan tuo pitänyt arvata. Hei kuule, sori se viime kertainen. Toivottavasti mä en mokannut sua sun pomon silmissä. Mä ihan vaan leikillä. Mä en voinut vastustaa kiusausta. No hauskaahan se vaan oli. Ai oli vai? Joo, mä tykkään tommosista pikkupiloista. Käytännön piloista. No, mitäs kahvila? Kohta avataan. Me laitetaan sulle kutsu avajaisiin. Joo, kiitos, kiitos. Mun täytyy nyt mennä, mutta onnea matkaa. Sitä te tarttette. Kiitti, kiitti. Mitäs toinen oli? Mä luulen, että se olisi ollut ihan raivona sen mun ravintolatempauksen jälkeen. Jos se onkin huumoritasompi kuin sä ensin luulet. Helmikuussa on enemmän hellepäiviä kuin tolla Bönalla huumorinta. Sillä on jotain mielessä. Hei. Moi, moi. Tuutko kantaa vanhoja keittiökaappeja? Stop! Katja ei kanna mitään, koska mihinkään likaseen. Katja on suunnittelija, ammattilainen, joka kallisarvoista aikaa me käytetään säästäväisesti. Ja vain siihen, minkä sä hyvin osaat. No joo, lopeta. Oikeesti? Mulla olisi tässä nämä lopulliset piirustukset, jos haluatte katsoa. Ehdottomasti. Mä tuun ihan heti. Joo, se oli semmonen vanhus. En mä tuntenut sitä ulkonäöltä. Joku hullu oli kai tunkeutunut sen kämppään, kolkannut sen ja jättänyt lattialle kuolemaan. Onneksi poliisi pyörii siellä tosi paljon, tuntuu edes pikkusen turvallisemmalta. Muakin on kuulusteltu. Mut hei, katsotaan mitä sä näistä sanot. Joo, se on hieno. Mutta ton keittiön pitäisi olla ehkä ihan vähän suojatumpi. Jos ton baaritiskin panisi tonne toiselle puolelle, niin me saatais tohon vähän intimiteettisuojaa ja vähän pidempi baaritiski. Mä tiedän, että se on vähän erikoinen ratkaisu. Hei, se on hieno ratkaisu. Mä ajattelen tätä vaan käytännön kannalta. Okei. Luulet sä, että sä saisit tehtyä nämä muutokset parin päivän kuluessa? No, nämä menee sitten käytännössä kaikki uusiksi. Mun pitää tehdä uudet perskikset ja... Hei, sä oot tehnyt todella hienoa työtä. Mä en halua missään nimessä, että käytät kaikkea sun omaa aikaa tähän meidän juttuun. Sano mulle heti, jos se tuntuu, että mä vaadin sulta liikaa. Mä ymmärrän sen täysin. Musta on muutenkin ollut niin mahdotonta käsittää se, että miten sä oot voinut tehdä niin paljon meidän jutun eteen.
Tuollainen huippuammattilainen, hieno ihminen ja ties mitä. Ja mä oon niin pahoillani, että me ei voida maksaa sulle tästä mitään. Kyllä mä teen ne ihan mielelläni. Oot sä nyt varma? Sä oot tehnyt meidän eteen jo ihan kauhean paljon. Aki, kantama, tiskone. Haluamatto olla moralisti. Niin, pikkusen pahan kuulonen alku. Aloittaisit mieluummin tyyliin. Mä haluaisin tilata sulle pizza. Mitä sä et sanoa Katjalle, kun se duunit on vaan? Markus, mihin sä nyt oikein pyrit? Katja ei ole duunissa nykyään juuri ollenkaan. Se tekee kaikki yöt ja päivät tätä hommaa. Se on hirveän motivoitunut. Oot sä varma, että se ei odota sulta jotain, mitä sä et ole aikeissakaan antaa? No mistä sitä koskaan tietää, mitä ne naiset odottaa? Sitä paitsi silloin ihan turha lähteä spekuloimaan. En mä oo koskaan ollut mikään pihtari. Kyllä multa yleensä aina on saanut. Onko? En mä vaan. Markus, tiedät, että mä pidä siitä, että voi patistella. Ihan oikeesti. Katja on mun ystävä ja mä tiedän, että se ei ota miesjuttuja mitenkään hirveän kevyesti. Mistä sä sen tiedät? Siitä, että sillä ei ikinä ole mitään miesjuttuja. Älä nyt istu siinä, on noin huolestuneen näköinen. Se tekee mitä tekee ihan vapaaehtoisesti. Ei silloin, se on aikuinen ihminen. Ei tommonen flirtti ole koskaan ketään tappanut. Kun hommat on hoidettu, niin mä sanon sille, että kiitos. Kiitos vai kiitos näkemiin? Kiitos näkemiin. Mun mielestä sä voit tehdä pelin selväksi jo heti etukäteen. Mitä sä haluat, että mä sanon sille? Et mä haluan ruveta styylaamaan sen kanssa. Tosta noin vaan niinku tyhjältä taivaalta, salama. Vai? Sehän varmaan pitäis mä oon hulluna. Luulis, että mä oon mennyt sekaisin. Suuttuis, lähtis kävelemään. Sitäkö sä tässä nyt eniten pelkäät, että sä oot menettämässä ilmaisen suunnittelijan? No suoraan sanottuna ei sen asian merkitys nyt kaikkein vähäisinkään ole, mutta koska mä en ketään petä, tapa, raiskaa, ryövää tai pakota, niin mun mielestä asia on harvinaisen okei. Vai mitä? Lähdetään pois. Viedään tän sisälle ennen kuin mä jäädyn tänne. No joo. Tää rupeaa näyttää ihan oikein kahvilan takahuoneelta. Tämähän on. Enää ei puutu kuin itse kahvila, asiakkaat ja kassakoneen kilinä. Ja ei puutu kauaa. Katos. Täältä puuttuu voimavirta. Älä viitti. Mä menen sanoa isännöitsijälle, se saa luvan tulla laittaa tän kuntoon pikavauhtiin. Joo. No, lupasko isännöitsijä hoitaa jonkun korjaamaton sähkö? Lupas. Mitä nyt? Tuli vähän lunta tupaa. Mitä sä tarkoitat? Aluksi kun mä menin sinne, se oli kauhean ystävällinen. Tarjosi kahvia, kyseli kiinnostuneena meidän ideoita ja sen jälkeen löi mulle kouraan tän. Mikä tää? Ote taloyhtiön hallituksen kokouksen pöytäkirjasta. Ne on eilen säätäneet meille pikkusen reunaehtoja tämän kahvilan toimintaan. Miten ne mukaan sellaista voi tehdä? En minä tiedä. Jotain se isännöitsijä piipitti, että meidän vuokrasopimuksessa ei lue, että tää tulee kahvilatoimintaan. Miksi? Joku on soittanut sinne ja varoittanut, että kiinteistön arvo laskee, jos sinne tulee kapakka. Kuka? Ei suostunut sanoa, mikä on aika järkevää ottaa huomioon, mitä mä semmosesta tyypistä ajattelen. Ei tässä kyllä mitään sen erikoisempaa kyllä ole. Ai ei vai? Katoppa tarkemmin. Ne vaatii, että me suljetaan joka päivä kello 17 mennessä. Tää? 5? Eihän tää kahvila voi tuottaa Kallevi Kuikka täällä päivää. Onko isä nyt se itse? Kuulkaa, minä olen järkyttynyt. Teidän talon kuuleman perusteella portelli. Ette te häpeä. Niinkö? Eilenkö? Hienoa. Se oli kulttuuriteko, että ansaitsisitte mitalin. Ihan kun itse keksitte puuttua asiaan vai? Kiitoksia. Kuulemiin. Kuka se oli? Minun pikkuserkkuni on juristi. Hän asuu tässä lähistöllä. Hän ihan ystävällisesti vaan mainitsi, mitä haittaa on laittaa tähän yhtiöön semmoinen pieni firma. Hän ehdotti, että aukioloaikarajoitus. Oiskohan sattumoisin naispuolinen tää viehättävä pikkujuristi? Nyt kun satut ottaa sen puheeksi, joo, hän oli semmoinen naistypykkä nimeltään Laura Kiviranta. Mähän sanoin, että se kostaa. Markus. Tää koko homma menee puihin ja ikävä kyllä mun on pakko sanoa, että se on sun syytäs. Laura on tän aiheuttanut. Eihän mä muuta kuin vähän pelleilin senkaan. Sä pelleilit väärän naisen kanssa. No älä nyt viitti, Aki. Avajaispäivä korkeintaan siirtyy. Siinä kaikki. Jumalauta, mulla ei ole aikaa odottaa. Me mennään konkkaille, me saada pian tulee rahaa sisään. Mistä mä oisin voinut tietää, että se on sellainen tosikko?
Jos mä heittäisin meidän pomolle jokkina, että meillä on jotain säpinää keskenämme, niin mitä sä tekisit? No en mitään, naurasin korkeintaan. Aivan, nimenomaan. Mutta Laura ottaa ja menee käyttää suhteita hyväksi niin, että tämän taloyhtiön vaatii, että meidän pitää sulkea joka päivä kello 5. Se nainen on ihan hullu. Sun kannattaisi pysyä omassa sarjassa eikä mennä pyörittelemään mitään lakinaisia, joilla on aivot. No ei tässä nyt mikään murjottaminen auta ainakaan. No kerro sinä sitten, mikä auttaa. Mitä helvettiä sä riehut? Nyt jätkä, perse ylös. Häntä pystyy. Meidän All-Star-joukkue ei näin helposti kaadu. Tän kahvilan avajaiset ei viivästy sekuntiakaan. Ai ei vai? Mä soitan sille isännöitsijälle. Ehkä se muuttaa ajatukset ihan toisiksi, jos mä kerron, mistä täällä on kysymys. Ota iisisti nyt. Ei kannata rupea riehumaan. Siinä tekee vaan helposti enemmän haittaa kuin hyötyä. Mä en ikinä riehu, kun on bisneksestä kysymys. Ai et vai? No jotainhan meidän pakko ruveta tällä tekemään. Nyt helvetti voida kuukausia vaan venata, että jotain tapahtuu. Meidän pakko saada tää mesta auki ja nopeasti. Pikkuhiljaa on saatava rahaa tulemaan sisälle, eikä vaan ulos. Joo, tiedän. Pakkohan tässä on joku ratkaisu olla. Mitäs sä nyt teet? Tää mun sotku, joten mä selvitän tän itse. Hei, et mene tapaa sitä Lauraa. Se on liian kova pala sulle. Et sä mitään oppinut. Olen. Niin mitä? Sen, että nainen kuin nainen on liian kova pala mulle. Mut mä en anna sen lamaannuttaa itteeni. Moi moi! Moi Katja. No heipä hei. Sanois mä nyt jotain väärin? Ei, anteeksi. Ei vaan oo ollut ihan paras mahdollinen päivä. Ai. Pari mun ystävää on aika pahassa pulassa. No toivottavasti kaikki kääntyy vielä hyvin päin. Nämä ystävät on tosi pahassa pulassa. No semmosia ne ystävät on, aina pulassa. Ihan miehessä on se hyvä puoli, että niitä ei tarvitse auttaa, kun on hädässä. Mun täytyy mennä. Moido. Moi. Ai hei, sinäkö sä täällä paukutat? Koko talo kaikuu. Mun on vaan ikävä Laura. Et sä sitä täältä löydä. Mä törmäsin siihen äskettä ja se lähti takas töihin. Just joo. On se sitten ahkera. Tai ainakin aikaan saava. Vähän joka alalla. Kuule, kannattaisiko sun ottaa huomiseen? Tuossa mielentilassa sä vaan pahennat asioita. Mä en usko, että mä pystyn enää asioita pahentamaan. Mut nähdään. Täältä tullaan, Lauraseni! Markus. Sori, en kai mä säikäyttänyt. Et säikäyttänyt. Mä tulin ihan sovinnon hieromisen merkeissä. Voit mennä saman tien. Mulla ei kertaakaan ole nyt aikaa sulle. Sukulaiset on mukavia, eikö so? Auttaa he silleen. Mulla ei ole aikaa nyt leikkiä. Erityisesti pikkuserkut voi olla todella mukavia. Aha. No niin mäkin sanoin, kun sun isännöitsijä pikkuserkku kertoi mulle, kuka keksi ehdottaa idean kahvilan aukioloaikojen rajoittamisesta. Mä kiesin sitä kertomasta. Miten sä sait selville, että se on just minä? Kiduttamalla. Mä ymmärrän huumoria. Haha, se oli hauska vitsi. Nyt kun ollaan vitsille naurettu, eiköhän pyytä pöytä puhtaaksi. Mä pyydän anteeksi sitä mun pelleilyä siellä ravintolassa ja sä puhut sun pikkuserkkus ympäri. Sä et nyt oikein taida ymmärtää. Se oli ihan aito ja vilpitön neuvo eikä mikään vitsi. Toisekseen mä en puhu ketään ympäri enkä vedä yhtään mitään takas. Niin että jos ei sulla ole muuta, niin... Ai moi, tuu sisään. Haluatko kahvia? Mä just keitin. No en mä tiedä, mulla on vähän kiire. Mä vaan haluaisin tulla näyttää sulle kuvia näistä huonekaluista, joita nyt sais halvalla. Katsotaan. Toi on mun suosikki. Ai niin, te ette oo tavanneet. Jenni, tässä on Aki. Hei. Terve. Mulle peikinä, kiitos. Mitä? Se kahvi, maitoa sekaa, beessinä siis. Niin joo. Mitä sä teet? Töitä. Älä anna mun häiritä. En annakaan.
Meillä oli vaan rasvatonta maitoa, toivottavasti ei haittaa. Sullahan on pirtsakka pikkusisko. Mulla olisi pari teoriaa siitä, miksi sä oot niin kireä. No se johtuu tietysti siitä, että mulla ei ollut mitään yksityiselämää. Todella laaja sydämistä, että sä jaksat huomioida kaikki mun tarpeet, mut kuule nyt sä menet ulos. Yksi harmiton pikkujekku ja sä tuhot mun ja mun kaverikahvilan. Nämä asiat ei kerta kaikkiaan ole missään suhteessa keskenään. Ei ehkä sulle. Tää sun harmiton pikkujekkus vahingoitti A, mun mainetta, B, mun uskottavuutta. Mä en millään muotoa halua olla tämän toimiston juuronaihe numero 1. Noniin, tulihan se totuus sieltä. Se oli kosto. Laura Kivirannan karmea kosto. Ei pidä paikkaansa. Mitä sä oikein haluut musta? Haluut sä nöyryyttää mua? Okei. Mä pyydän anteeksi, enkä koskaan ikinä tuu tekemään mitään vastaavaa missään tilanteissa. Ikinä, enkä... Ai, anteeksi. Minä taisinkin keskeyttää romanttisen hetken. Eipä päinvastoin me vaan... Niin, minä tiedän. Suuria tunteita. Mutta mehän olemmekin tavanneet kerran. Eikö sinun nimi ole Ekholm? Kyllä, Ekholm, Markus Ekholm. No, oletko sukua varatuomari Juhan Ekholmille? Poika? Veljenpoika. Aha, hyvä, hienoa. Kuule Laura, sinähän tuotkin tämän nuoren Ekholmin sitten firman juhliin. Sinähän tiedät, mistä juhlista minä puhun. Musta tuntuu, että Markus... Minä en usko, Minä olisin hyvin pahoillani, jos te ette tule yhdessä. Sun pomo vaikuttaa jovialta kaverilta. Ajattele nyt yhteinen kutsu juhliin. Siitä tulee hauskaa. Niinhän sä luulet. Kai sä nyt esimiehesi kutsua noudatat. Tai oikeastaan olihan se käsky. Taisto vaikuttaa sellaiset kaverit, jotka arvostaa miesmäistä hauskanpitoa. No voidaan me sinne mennä. Ei mulla ole mitään vastaan. Hyvä, pääsee vähän irrottelemaan. Tosi vähän mä luulen. Et sä yhtään pelkää, että mä nolaan sua sun kavereittes pomossa edessä? En. Sä et pysty. Ja vaikka pystyisitkin, niin sä et tee sitä. Miten niin? Teillähän on siis pieni kahvila, joka tarvitsee kunnon aukioloajat. Eli jos mä tuun sinne ja käyttäydyn hyvin... Sä käyttäydyt erinomaisesti. Ehkä sitten mä voin harkita soittavani sille mun pikkuserkulle. Sä oot kerta kaikkiaan ihana nainen. Oli hauska nähdä. No, kerro jo. Hyvä. Hei, mä soitin sulle eilen vaikka kuinka monta kertaa. Meniks kaikki okei? Mulla ja Lauralla oli mielenkiintoinen keskustelu. No, kerro. Mä luulen, että me aletaan ymmärtää toisiamme. Hoitiko sen isännöitsijä asian kuntoon vai ei? Käytännöllisesti katsoen asia on selvä. Tai sanoisinko, että loppusilausta vaille. Meillä on nimittäin treffit. Kiitos. Hei Katja. Moi. Oikeastaan mulla onkin sulle asiaa. Aha. Mä kuulin, että sä oot valittanut Markuksen ja Akin kahvilasta sen taloyhtiön isännöitsijälle. Pitää paikkansa, kuinka niin? Miksi ihmeessä? No, juopot, meteli, parkkipaikat, noin vaan esimerkiksi. Asia on kyllä vähän vielä kesken. Ai, mä en oo kuullutkaan, että siihen on tulossa kahvila. Kyllä siitä voi olla haittaa. Me ollaan totuttu täällä rauhalliseen elämään. Mitä ihmeen haittaa? Siitä on pelkkää iloa kaikille koko kaupungin osassa. Mä en nyt välittäisi alkaa tappeleen tässä. Mentäisikö ulos? Tai jos mä tarjon kahvit. Mä tunnen ne pojat, ne on rehellisiä yrittäjiä. Markus ei taatusti halua mitään pahaa kellekään. Ai ei. No ei. Ja siinä kahvilassa on Akin koko tulevaisuus. Tuntuu tosi pahalta, jos se kaatuu johonkin tämmöiseen tyhmään. Katja, ihan näin meidän kesken. Tää oli ihan pelkkä vitsi. Mä haluaisin maksaa Markukselle potut pottuna siitä autohommelista. No aika rankasti maksoitkin. Joo, mutta asia hoituu. Tää isännöitsijä mun pikkuserkku. Asia hoituu yhdellä puhelimeni soitolla. Ja sä aiot soittaa? Joo, mutta ensin mä haluan antaa Markukselle opetuksen. Ethän sä paljasta mun juonta. No jos ei ole mitään kauheata. Eikö ensin mä haluan nähdä, että Markus käyttäytyy kuin herrasmies. Ja kahvila saa normaalit aukioloajat. Joo. Itse asiassa koko kahvila mulle se on ihan saman tekevä.
Tuli kysymään niistä juhlista. Mitä tommosissa kekkerissä oikein pannaan päälle? Siistiä vai jotain rennompaa? Oota, mä soitan tosta mun sihteerille. Mulla olisi esimerkiksi semmonen tosi tyylikäs Superman-trikoasu, joka voisi toimia. Mä todella toivon, että sä osaat käyttäytyä siellä. Markus, mä todella toivon. Niin mäkin. Älä sitten unohda, miten teidän kahvilan vuokraehtojankin on, jos et saa kiltisti. En? Sä tuut mukaan vaan sen takia, että pomo pyysi. No hei Laura tässä, sori, että soitan kotiin. Kuule, tän iltaiset juhlat, minkä tyyppiset ne niinku? Aha. Selvä, okei, noniin, kiitti. No? No joo. Mitä? No ne on semmoset saunajuhlat. Mulla on monta uutta ideaa. Niin, mä oon muuttanut ne lamput nyt noin. Hyvä, niinhän me sovittiin. Mihin sä ajattelit panna naulakon? Tohon. Fiksua. Niin baaritiski olisi mun mielestä kiinnostava tällä lailla. Joo, se on hyvä. Vähän mä kyllä mietin, että pitäisikö se silti... Jenni, ootko sä nähnyt nämä kuvat? No ei se ole ehtinyt, kun sillä on niin paljon töitä itselläkin. Tuun nyt kuitenkin kattoo. Se on hyvä kuulla jonkun muunkin mielipide. Niin joo. Kai no ihan jees. En mä kyllä osaa sanoa. Mitä ajatuksia ne sussa herättää? Kivoja. Millaisia on sun kivat ajatukset? Kivoja ja salaisia. Hei, mitä jos pitäisitte molemmat tauot? Mä tarjoan teille kahvit tai mennään vaikka lounaalle. Kiitos vaan, mutta ei me nyt kyllä millään ehitä. Jennilläkin on huomenna deadline. Joku toinen kerta sitten joko. Niin, että mä ajattelin, että pitäisikö tuo tiski silti vielä... Hei Aki, kuuntelet sä? Joo. Eikä sitten mitään jekkua tänä iltana. Ei mitään fiksuja kommentteja eikä mitään muuta hassuhauskaa. Oot vaan kiva ja mukava ja siinä kaikki. Ehdottomasti. Kyllä. Heipä hei! Hauska nähdä teidät yhdessä. Tervetuloa. Kuka, ottakaa rinkit minulla on peli vähän kesken tässä vielä. Kiitos. Kiitos. No niin, mihinkäs minä jäinkään? Laura, hei. Esittele mut sun deitille. Markus, tässä on mun työtoveri Juha Paleen ja hänen vaimonsa Eerika. Markus Ekholm, hauska tavata. Mä oon yleensä tottunut näkemään Lauran yksin liikkeellä. Oot sä kans alalta? Joo, tavallaan, mutta vähän niin kuin aidan eri puolelta. No ei, mä törttelin Lauran auton lunastuskuntoon ja se meinasi heittää mut rosikseen. Mä ajattelin kyllä, että nämä juhlat on hirveän paljon pahempi rangaistus. Vaikka se nyt ihan lunastuskuntoon mennyt. Niin ei ekalla kerralla, mutta milloin sä oot viimeksi nähnyt sen? Hauskaa, että mä en oo ainoa täällä, joka ei oo juristi. Ei, oli tosi nasta jutella, mut. See you guys. A, toi jätkä kusee joka aamu sun kaikkiin kukkaruukkuihin. Tai B, se on tappanut ja raiskannut sun koiran pennun tässä järjestyksessä. Tai C, teillä on ollut suhde. Kaikki väärin. No mikä siinä sitten on? Se näkyy musta niin selvästi vai? Onko Lapissa kaamos? No mun mielestä tuo Juha on itsetietoinen ääliöistä näkee 100 kilometrin päähän, että se ei taju mistään mitään. Really? Ja nyt tää on saanut sitten tää Juha päähänsä, että mä pelkään, että se jotenkin syrjäyttää mut firmassa. I see. Joo, mutta toi pitäisi mun mielestä tarkistaa kuntalaista. Se uusi asetushan astuu viime viikolla. Eiköhän lähdetä saunan puolelle. Siellä on altaassa vesi lämmintä. Markus, mä näen. Lähdetkö saunaan? Mä tuun ihan kohta. Mä kaadan vielä yhden. All right. Laura. No? Teinkö sullekin? Kaada sitä samaa. Tää aika tiukkaa, että sä voit ehkä halua jotain blandista tai ehkä vallan viiniä. Kuule, kaada sitä nyt vaan. Sano sit kun riittää. Riittää. No niin, missähän se naisten saunaosasta? Tässä olisi vähän purtavaa. Mä ajattelin, että jos ei naiset ole ruoan luo, niin pitää tuoda ruoka naistella. Voi että, Aki, ei sun olisi tarvinnut. No, mä voinut jättää tätä tänne raatamaan nälissä. Voi kun sä oot ihanaa. Niin, sanos muuta. Mä just ajattelinkin pitää vähän taukoa. Jennikin on varmaan kauhean nälkän. Tiedätkö mitä, Aki?
kun mulle tuli just semmonen olo, että nyt kyllä joku mättää noissa mun suunnitelmissa. Et siinä mielessä erittäin hyvä pitää vähän taukoa ja katsoa sit kohta noita papereita uudestaan niin kuin uudella silmällä, tietsä? Niin varmaan eihän kukaan jaksa nälissään mitään keksiä. Ei niin. Oiskohan toi Jenni täällä? Meinaa vaan, että sillä saattaa olla vähän nälkä. Tuskin sillä enää mikään kovin kova nälkä on. Jenni lähti äsken Tonin kanssa ulos syömään. Ai lähti vai? Sitä parempi meille. Meiltä ei ainakaan ruoka loppu kesken. Oliks hyvät löylyt? Tuolla on naisten puolella ihan surkeat. Mä tykkään kovista löylyistä. Musta tuntuu, että mä pidän vähän paussia nyt. Äijät puhuu susta saunassa. Mä arvaan kyllä mitä. Oikein arvattu. Kyllä oli hienot löylyt, ei voi muuta sanoa. Ollaan Rova laittanut rinkit valmiiksi. Hienoa. Sinulla on hieno vaimo. Hyvät ystävät, arvon työtoverit, oikeuden lähettiläät. Me kaikki tiedämme, että Repa Räisänen on siirtymässä ansaitulle eläkepäiville. Ja firman hallitukseen on jäämässä miehen mentävä aukko. Tuossa pohdimme asiaa tuolla lauteella ja totesimme, että paras täyttää se nuorella elinvoimalla, lahjakkaalla, työhullulla, juristilla, joka kertaheitolla nuorentaa firman imagoa. Juha Pale! Yes! Joo, kiitos. Tää on merkittävä kunnia sekä mulle ihmisenä että koko miessukupuolelle noin niinku lajina. Yleensä kun näitä täytetään, niin lyödään 3 kärpästä yhdellä iskulla. Otetaan nuori, nainen ja epäpätevä. No niin, otetaan. Laura. Sitten mä sanoin silleen, että ok, kyllä mulle työ kelpaa, ja niin mä sain sen. Tai määräaikainenhan mä oon, mutta jos mä teen hommat hyvin, niin ne voi vaikka joskus vakinaistaa mut. Niin joo. Mä oon ylipäätään huomannut, että ei ihmisen ole mikään pakko olla ilman töitä, jos se vaan oikeasti haluaa tehdä jotain, se on itsestä kiinni. Ai moi! Voi ei, Toni arva mitä ne tekee täällä. No, nyt sattui hassusti. Me tultiin ajatelleeksi, että Katjallakin on nälkä ja päätettiinkin tuoda ruuat tänne. Ihana tuoksu. Kyllä tästä riittää sullekin. Kiitos, mulla on jo. Ootte se tavannut? Aki, Toni, Aki. Toni on meidän kämppis. Tai alivuokralainen. Ai, te ootte kämppiksiä. Joo, Toni muutti tänne ihan vasta äsken. Sulla on käynyt hyvät sekä kämppisten suhteen. Joo, saa hyvää esimakua siitä, millaista olisi olla naimisissa. 2 naisen kanssa. Mitäs menee? Mulla on tosi kivaa. Älä viitti. Mä oon ymmärtänyt, että suakin harkittiin hallitukseen. Käännä sitten vaan veistä tuoreessa haavassa, ole hyvä. Mä oon todella pahoillinen sen puolesta, enkä yhtään ihmettele, että sua ottaa todella rankasti päähän. Ei mulla ollut mitään mahdollisuutta sen ukkolinnakkeen sisärenkiin. Jos sä oot nainen tai vammainen tai homo tai ihan mitä tahansa, niin ihan turha edes yrittää. No kuis moneen ryhmään sä näistä kuulut? Laura, hei. Ethän sä kanna kaunaa. No hard feelings. Onneksi olkoon nyt vaan oikein paljon. Kiitos. Onneksi olkoon munkin puolesta ja koko miessukupuolen. Kiitos, kiitos. Munkin mielestä se oli mauton puhe. Näytä kieltäsi. Näytä nyt. Joo. Ei se enää oo. Oo mitä? Ruskea. You know, brown. Aha. Joo, sorry. Pääs vähän lipsahtamaan. Ei se mitään. Mun mielestä Juhan ilme oli sen arvoinen. No entäs miksi blondiautossa on kattolukko? No. Lisää jalkatilaa blondille. Just
Tollasen miehen Laura tarvitsee. Hitto, teille ainakaan tulee olemaan tylsä. Hei! Äijät, hei! Niin. Lähtekää vielä saunaan. Se on kunnon löydy. Hyvä on, minä tulen siinä kohta. Lähde sinäkin vielä löytyy. Ei, mä luulen, että mun pitää nyt rupea tästä lähtemään. Mut kiitos hienoista juhlista. Kiitos. Mukavaa, että kelpasi. Aika jännä muuten toi Juhakin, että se on nyt päätynyt sitten naimisiin. Se on saamassa jopa lapsen. Kuinka niin? Ai kun mä tunsin sen joskus vuosia sitten, eikä silloin osoittanut mitään erityisempää kiinnostusta naisia kohtaan. Mutta minkä sä tietää, mitä ihmeitä avioliitto saa aikaan? Ja nyt lähdetään kotiin. Miksi just nyt? Nyt on reikiva. Kohta ei enää ole, ellei nyt lähetä. Hei, ootteko sä nähnyt taistoa? Taistoa, pyssua saunaan. Ai jaa. No, täytyy kai mennä. Se pyssua pesee sen selän. Tuntuu varmaan todella mahtavalta, kun on päässyt noin pitkälle. Miten niin? No ei, sun työ vaatii luonnetta ja raudanlujaa yhteenlaskutaitoa. Sitä paitsi saa pitää pukua ja kravaattia päällä joka päivä. No mitä sä sitten teet? Mä pyöritän bisnestä kanssa. Omalla riskillä. Perustetaan ravintola tuohon naapuriin. Hyvä, että joku viittii yrittää. On ollut aivan ihana istua teidän kanssa, mutta mun on ihan pakko mennä jatkaa töitä. Oho, kato, se on jo noin paljon. Munkin täytyy tästä pikkuhiljaa lähteä. Kiitos Aki vielä ihanasta ateriasta. Ei mitään. Hyvää yötä. Molemmille. Moi. Aika paha brassailija toi jätkä. Ihme, jos ton ravintola pysyy pystyssä 2 viikkoa pitempään. Miten toi voi tolleen sanoa? Mitä pahaa Aki mukaan sille tehnyt? Älä nyt ota niin vakavasti. Tuon yrittää katsoa olla vaan suojeleva tai jotain. Mitä jotain? Ei mitään. Kuka noista jätkistä selvän ottaa? Missä se valvo? Paavo, se oli tässä vielä. Katso, löytyy. Siinähän se. En mä yleensä juo tällä tavalla, mutta tänään rupesi tuntua, että voisi juoda oikeastaan vähän enemmänkin. Voi olla, että sä oot tosta aamulla eri mieltä. Markus, mitä sä juttelit sen taiston kanssa? Kuules, mä vien sut nyt sänkyyn. Erittäin hyvä idea. Ihan noin kännissä mä en kuitenkaan ole. Mitäs menee? Loistavasti. Olennaisempi kysymys on, miten sulla menee. Loistavasti. Jaa? Jäisen kuoren alla olikin tosi villi Mimmi. Haavoittuvainen nainen, joka kaipaa miehen läsnäoloa ja läheisyyttä. Näin lähelle et hävinnyt vetoas. No hyvä, onneksi olkoon, mut lähellä ei ole mukana. Lupasko se? Lupasko se mitä? No lupasko se puhua pikkuserkulle, että taloyhtiö peruu ukaasimme aukioloajoista? Ai niin se? Ai niin se? Kristus Markus, sä et oo nyt tosissa. Sä et ois puhunut sille. Kaveri on kuumana kissaa taputtelemassa. Meillä oli eilen parempaakin puhumista. Mutta kyllä mä luulen, että se on jo kypsä siihen. Se ei luvannut siis vielä mitään. Ei vielä. Jumalauta, jätkä, et sä nyt tajua, että meillä alkaa olla kiire. Nyt meet hoitaa sen asian kuntoon. Mä menen iltapäivällä. Mä en usko, että se on vielä vastaus kunnossa. Se veti läppää kuin miehet. Sä näytät ihan hirveältä. Kiitos Hanna, just ton mä halusin kuulla. No älä nyt viitti. Oliks teille edes hauskaa? Meillä. No sulla ja mikä sen nimi nyt oli? Markus. Siitä oli varmaan tosi hauskaa katsoa, kun mua nöyryytettiin. Mulla oli kyllä elämäni hirveä ilta. Eli sä et aio tavata sitä enää? No en aio tavata. Paljost vetoa, niin nyt se on siellä oven takana kukkapuskan kanssa pyytämässä anteeksi. Niinhän ne aina menee. Kuule, Markus on ihan syytön siihen, että illasta tuli katastrofi. Hyvää päivää. Mitäs asia? Patologialaitos haluaisi tietää, mihin Tyyne Puustisen ruumis toimitetaan. Aha. Niin ymmärtääkseni te olette luvannut hoitaa vainajan asioita. Mä soitin muutaman nimen läpi tämän Tyyne Puustisen testamentista, mutta kaikki on jo kuollut. Tulkaa ihmeessä sisään, niin katsotaan, mitä asialla voi tehdä. Jumaleissa, nämä on tosi upeita. No mitä mä sanoin? Kyllä Katja nää hommat hanskaa. Eikä maksa mitään. Hei, vie Katja kaiken orjatyön jälkeen edes syömään. No johan mä vein sille ruokaa. Aki, sä vet sille hampurilaisia. Okei, mutta sen sisko lähtee mukaan. Tuu säkin.
Sori, mutta mulla on kiireempää tekemistä. Ja mun mielestä sun pitää mennä nimenomaan Katjan kanssa. Musta tuntuu, että teillä on juteltavaa keskenään. Vie se jonkin vähän parempaa mestaa. No okei. Sponsori päättää, mutta mitä sä oikein tarkoitat, että meillä on puhuttava? Mä oon sanonut sulle. Hei, mä en oo luvannut sille, mitä mä en oo vihjannut, mitä mä en oo yrittänyt, mitä... Se ei poista sun vastuuta. Tai minkä mä voin sille, jos se ihastuu muhun? No voit sä ainakin puhua sille niin, että se tietää, missä mennään. No okei. Mut se pikkusisko Jenni on aika veikeän näköinen pikkumuikki. Näytit sä Markukselle niitä? Joo, sekin dikkas niitä kybällä, sen takia mä tulinkin. Terve! Palkkioksi hyvin tehdystä työstä. Haluaisitko lähteä syömään? No ei sun tarvitse, toi oli niin kivaa toi työ. No ei sitten. No, tulisit sä. Se olisi mulle tosi tärkeää. Okei. Mä menen vaihtaa vaatteet, niin lähdetään sit heti. Lähtisit sä mukaan? Jos sä välttämättä haluat. Toni kans. Kiitos, ei mä tarjoa tää väliin. Kun ihan tosi, mä tarjoan. Tulisit nyt. Hyvä mies seuraa ei koskaan liikaa. Please. No mä lähden. No, kerro jotain sun bisneksistä. Ei niistä ole mitään kerrottavaa. Ostat sä vai myyt sä? Tavaroita vai palveluja? No vähän sitä sun tätä. Tuohan kuulostaa ihan autovarasläpältä. Vaikka mä sitä ihan usko. Vai? Kerro nyt. Sähän voisit Aki kertoa, mitä sä oot aikaisemmin puuhailu ennen tätä kahvilaa. Pikkulinnut kertoo, että sä oot aika kova jätkä omalla alallasi. Niinkö? Sepä imartelevaa. Sen takia mä vaan hitsaan tästä, että musta tuntuu, että meistä voisi olla hyötyä toisillemme. No nyt mulla on ainakin hyötyä susta. Maksa ja malja. Samalla alalla me ollaan, tavallaan. Niinkö? Mulla ei ole kyllä tietääkseni mitään tekemistä ravintola-alan kanssa. Bisnestä tekemässä. Ai niin. Niin, no siinä mielessä kaikki maailman ihmiset on samalla alalla. Ja tavallaan sukuakin keskenään. Aatamin ja Eevan kautta. No joo. Mua kiinnostaa tietää, mitä sä tarkalleen ottaen teet. Mä olen imarreltu, mutta en siltikään aio pitkästyttää teitä ja itseäni jollain arvopaperikauppajutuilla. Mutta mä aion pitkästyttää teitä kaikkia vielä mukavilla jutuilla stadin makeammasta kahvilasta. Joo, mut hei, tää ja tähän. Seuraavan parin vuoden aikana mulla olisi tarkoitus avata Helsinkiin ainakin pari uutta kahvilaa. Kuka sitten pitää huolta tästä sun ensimmäisestä kahvilasta? No vaikka sä. Mä palkkaan tommosia lahjakkaita ihmisiä mulle ravintola vastaavaksi ja sä kehoida itse kaikki suhteet ja avaan uusia mestoja. Ei sulta ainakaan intoa puutu. Eikä ideoita. Seuraavan 5 vuoden aikana mulla olisi tarkoitus saada tänne Helsinkiin 4 kahvilaa ja sen lisäksi vielä 1 Turkuun, Tampereelle ja Ouluun. Saanko mä sit suunnitella ne kaikki? Saat. Kunnianhimoisia suunnitelmia. Vaatimattomuus ei kuulu mun paheisiin. Niin. Varsinkin kun tietää, että jotain uuden median systeemejä lukuun ottamatta kaikki firmat pääsee ensimmäisen 2 vuoden aikana korkeintaan omille. Sitä ennen voi laajentaa korkeintaan velaksi, jos sellaista sattuu saamaan. Mä poistun, jos ette palaa pahaksenne. Mulla on vielä töitä tehtävänä. Kiitos kaikille, oli oikein mielenkiintoinen ilta. Hei! Ilta on vielä nuori. Toni ja Jenni, antakaa mä esittelen teille mun kahvila. Joo, se olisi tosi kiva. Kiitti, mutta mä taidan jättää väliin. Hei, kyllä sä vielä ehdit homettua niille raportteisparissa. Tuu nyt. Näkisit, mitä Katja on suunnitellut. Huomenta, Ville-prinsessa. Venää vähän, mä tulen kiittämään sua eilisestä. Joo, ole hyvä. Hei hei. Mä en olekaan hetkeä ollut niin hauskoissa bileissä. Niin hilpeässä seurassa. No eihän sun seuraus olisi kestänyt selvinpäin. Auts, toi sattuu. Mutta ei se mitään, mä en oo pitkävihainen. Kato, mä oon jo ihan unohtanut, mitä sä sanoit. Markus, panu helvetti. Mitäs jos mä tulisin tekemään sulle mun Dagen Eftari erikoisen? Se toimii aina. Juot pari sellaista, niin jo rupee taas hymyilemään. Kiitos, ei. Oliko sulla jotain asiaa? Oli. No mitähän se nyt sitten oli? Mitä sä olet ajatellut tehdä sen taloyhtiöasian kanssa? No mitäs luulet? No sä olet ajatellut soittaa sille sun isännöitsijä pikkuserkulle. Kertoo, että kahvilan vaikutus tähän kiinteistöarvoon on yksinomaan myönteinen. Eiks niin, prinsessa?
Ihan mitä vaan, kunhan sä nyt annat mun olla rauhassa. Oot sä vielä tota mieltä sitten, kun sun krapulassa on ohi? Markus, häivy mun elämästä! Katjan alkuperäissuunnitelman mukaan tähän piti tulla semmonen monimutkainen valosysteemi. Valokuituveistos. Niin, mutta osittain resurssien takia me päättiin hankkia tähän tämmönen tyylikäs ja yksinkertainen jalkalamppu. Vaikuttaa tosi kivalta. Mä alan varmaan hengata täällä joka ilta. Niin, mä väitän, että tää mesta tulee kolahtaa kyvällä tommosia trendikäisiä meneviin nuoria. Toni, mitäs mieltä sä olet? No joo, kyllä tästä varmaan tulee ihan kiva pikku kuppila. Luulet sä, että sä ja sun ystävien kaltaiset tyypit viihtyis tämmöisessä paikassa? Mitä te haette, kun te menette ulos? Naisia. No, hyvää atmosfääriä ja mielenkiintoisia ihmisiä. Miksei tämmönenkin paikka, jos sattuu olemaan kulmilla ja ei saa taksia? Tai siis, eihän tästä vielä kunnolla näe, että millainen tästä tulee lopullisena olemaan. Mun mielestä on prikulee sitä, mitä menestyjät hakee. Tai tästä tulee. Siihen on ainakin pyritty. Ei, mut mä en voi muuta kuin toivottaa sulle hyvää onnea. Mut täytyy mennä. Hyvää iltaa, herra Nikkinen. Iltaa, herra Ekholm. Kuinka voin olla avuksi? Tarjoisitteko minulle lasillisen huurteista mainiossa kahvilassa? No voi, herra Ekholm. Mainio kahvilani ei ole juuri nyt auki, mutta jos sallitte, tarjoan teille jonkun toisen liikkeen tiloissa. Tottahan toki se käy. No, hoitako homma? Mikä homma? Lauran kanssa. Homma ei valitettavasti vieläkään hoitunut, mutta kyllä Laura sen isännöitsijä vielä hoitelee. Aukiolajat saadaan kondariin, no hätä. Yes. Juttelit sä muuten Katjankaan? Joo. Kahdessa? No, Tonia ja Jenniä enkäs mukaan, mutta me mentiin sitten kaikki. Eli sä et oo jutellut sen? No en puhunut, mutta mä puhun vielä. Ja oikeesti ei oo sun ongelma. Noniin, mennään, mulla on jano. Sä sotket nyt monta asiaa, sano mun sanon. Sähän olit nopea. Mähän sanoin, että mulla on vielä duunia tekemättä. Mä taidan mennä saunaan. Meidän vuoro on vielä vähän jäljellä. Mä tuun kohta perässä. Mitä toi äsken oli oikein olevina? Anteeksi, mitä? Miksi sä olit niin tympeä Akille? En mä ollut mielestäni mitenkään epäkohtelias. Mä tajun, mitä sun Aki vastaa. Ei se mitään pahaa tahdo, vaikka sen ideat onkin joskus vähän yliampuvia. Haluatko, että mä sanon suoraan sulle, mitä mä siitä jätkästä ajattelen? Sano. Se on ihan täys luuseri. Kun sä voit sanoa noin. Oletko, että meidän kanssa tekis duuni jonkun luuserin kanssa, hä? Okei. Voinhan mä olla väärässäkin. Toivottavasti onkin Katjan takia. No mitä, pikkusisko? Tonin mielestä Aki on luuseri. Tää, älä nyt liioittele. Ei liioittelekaan. Itse se sano. Luuseri? Outoa. Mitä sä ajattelet Akista? No mun mielestä Aki on tosi hauska tyyppi. Silleen jännä. Ei tosiaan mikään luuseri. Jota säkin nähnyt, millä energialla se paahtaa sitä kahvilansa pystyy. Toni oli aika jyrkkä kannassaan. Ne on varmaan vaan niin erilaisia ihmisiä, Aki ja Toni. Toni on varmaan hämää, kun Aki on niin innokas, kun Toni on itse niin cool. Aki on jo aikamoinen touhupussi. Niin on. Semmonen päivän piristäjä. Mä luulen, että Aki on kiinnostunut musta. Aki pitää ihmisistä. Naisena. Nyt sä oot kyllä erehtynyt tosi pahasti. Sori vaan, mutta mä tunnen miehet ja mä voin olla huomaamatta, miten Aki katsoo mua ja puhuu mulle. Kuvittelet sä todella, että koko maailma ja kaikki miehet pyörii vaan sun ympärillä? Luuletko, että kaikki miehet lankee sun meikkeihin ja telkkarista opeteltu hammasta aina hymyys? Sä oot ilkeä. Ja sä oot väärässä. Sä et todellakaan ole Akin tyyppiä. Mä voin kertoa sen sulle. Katja, mä lähden käymään pankissa. Joo. Oho. Mä oon pahoillani, nää on Katjalle, mutta jos mä olisin tiennyt, että sä oot kotona, niin mä olisin tuonut myös sulle. Itse asiassa mä olisin tuonut sulle paljon isomman kimpun, mutta otan nyt tosta. Kiitos. Mistäs hyvästä tää tuli? Viettävyydestä. Sääli, että se on noin vaatimaton, mutta ensi kerran. Ai moi, kiva kun tulit. Lupaat vaan. Mä vaihdan vaan vaatteet, niin lähdetään sit heti. Mä toin sulle vähän rehuja. Kiitokseksi upeasta duunista, mitä sä oot kahvilassa tehnyt. Ei ois tarvinnut. Vielä pieni lahja.
Ei mitään ihmeellistä. Kiitos. Sä oot niin ihana ja kiltti. Wow! Tosi upea. Eikö se oo? Niin, mä tulin vaan kiittää Katjan puolesta. Se oli tosi otettu niistä kukista. Kiva. Nyt se on ihan varma, että sä oot lämässä siihen. Ei, mä halusin vaan osoittaa kiitollisuutta. Katja on tehnyt tosi ison duuni. Me ollaan vaan työkavereita tai muuta. Tarkoittaako toi, että sä oot vapaata riistaa? Ei. Mä oon iskenyt silmäni yhteen mukavaan vaaleeseen naiseen. Kuka se nainen on? Mistä mä tiedän, että sä oot tosissasi? Mitä sä tarkoitat? Sun kaltainen kaveri särkee helposti tämmöisen yksinkertaisen maalaistytön sydämen, jos sattuu huvittaa. Yksinkertaisen maalaistytön. Mistä mä tiedän? Ei sitä koskaan voikaan tietää toisesta ihmisestä, ei ainakaan heti. Sun täytyy vaan ottaa selvää. Mulla olisi yksi pikku pyyntö. Ai nyt hetikö? Tässäkö? Niin oikeesti. Musta tuntuu, että Katja on aika ihastunut muuhun. Mä en halua särkeä hyvää työsuhdetta. Älä vielä kerro sille meistä, lupaatko? Mä lupaan sulle mitä tahansa. Hyvä. Jos sä lupaat tavata mut tänä iltana. Niin mä sun kanssa vielä joudun. Niin sä haluat. Sen sä tiedät. Huomenta, Markus. Kiva fiilis tässä teidän kuppilassa. Intiimi. Eikö mä tarkoitin tätä sisätilaa ja noin? Katjaahan tässä pitäisi kiitellä. Sulla on muuten tosi lahjakas sisko. Laura Kiviranta on armollisesti soittanut pikkuserkulleen ja taloyhtiö peruu aukioloaikarajoitukset. Yes. Yes. Mä sanoin, että mä hoidan tän homman. Mä hommasin tänne tämmöisiä julisteita. Hyvä. Otit sä selvää niistä hinnoista? Joo. Mä katsoin niiden sun suosikkihuonekalujen listahinnat ja laskin ne tähän yhteen. Onks tää joku vitsi? Ei oo valitettavasti. No ei me ikinä pystytä tommosiin hintoihin. Paljon tuossa on maksuaikaa? 14 päivää netto. Pystyykö sitä mitenkään neuvottelemaan? Tuskin. Tämmönen ihan uusi firma voi olla tyytyväinen, jos pystyy ostamaan ylipäänsä mitään laskua. No niin, no se siitä diilistä. Ei me pystytä tommosiin hintoihin. Dadaa! Mikä tää on? Jos me tilataan ne huonekalut mun kurssikaverin suunnittelutoimiston nimissä, me saadaan 30% alennusta. Maksettavaksi jää ton verran. Lisäksi mä voin pyytää, että meidän talouspäällikkö ei lähetä sulle laskua ennen kuin vaikka 2-3 kuukauden kuluttua, jolloin täällä pitäisi olla jo rahaa kassassa ainakin jonkun verran. Katja, sä oot aarre. No, mä vaan ajattelin, että tälleen se varmaan kanteis hoitaa. Voinko mä mitenkään sua kyllin tästä kiittää? Ei sun tarvi mua mitenkään kiittää. Mut lähde mun kanssa illalla ulos. Otettais lasilliset viiniä ja käveltäis, oltais kahdestaan. Joo, mulla on tulossa yksi sukulainen käymään ja mä en kyllä luvata sille jo, että... No mites myöhemmin, vaikka huomenna? Joo. Niin tai tässä on kyllä nyt kaiken näköistä. Ai jaa. No ei sit. Aki, tuut sä vähän jeesaa tonne pihalle. Mut eihän Tuo nyt! Heti kun mä selkäni käännän, niin sä töpeksit. Mitä mä oon muka nyt tehnyt? Katja on lahjakas ihminen, joka auttaa meitä lahjattomia ihmisiä ilman mitään korvausta. Niin? Homma on erilainen sitten, kun me saadaan tää kahvila pystyyn. Silloin me maksetaan 10 ihmisille iso palkka ja kaikki on puhtaasti bisnestä. Joo, mutta mä en nyt tajuu yhtään, mihin se tuolla kaikki... Mutta tällä hetkellä meidän ainoat henkilöresurssit on oma työ ja ystävien apu. So. Jos nämä kaikki hommat menee putkeen... Ja meillä on joskus menestyvä kahvila. Korjaa menestyvä kahvilaketju. No miten vaan. Niin silloin meillä on paljon jengiä töissä. Ja musta on tärkeää, että ne, jotka tekee meille töitä, on tyytyväisiä ja me kohdellaan niitä hirveän hyvin. En ole eri mieltä. Sun pitää olla Katjalle reilu ja suora. Mitä sä nyt selität? Sä tiedät ihan hyvin, mistä mä puhun. Mä oon sanonut sulle 100 kertaa. Tajuut sä, miten iso juttu siltä on käyttää työpaikan suhteita meidän kalusteiden hankkimiseen? Hei, come on! Jos Katja haluaa ulos tänään, niin sä jumalauta!
Viet sen ulos tänään. Okei, älä hermoa. Mä korjaan mun virheen. Mä lupaan. Anteeksi, mutta me ei olla avattu vielä. Eipä tuo mitään haittaa. Seppo Taalasmaa. Terve. Terve. Markus Ekholm. Huomasin, että te laitatte tässä baaria pystyyn, niin päätin tulla toivottamaan onnea. Kiitos. Meillä on vielä vähän nämä kunnostustyöt täällä kesken, mutta... Joo. Minä osaan tällaiset sähköhommat ja vesihommat, remonttihommat, siivoushommista puhumattakaan. Mä olen tämmönen yleismies Taalasmaa. Niin, varsinaisesti mulla on hoidossani tuo läheinen asuinkiinteistö, mutta kaikkea mä teen, jos tarvitaan. Paitsi mutsi ja sisko. Niin, joo. Ymmärsikö mä nyt oikein, että sä oot etsimässä töitä? No, en varsinaisesti. Mutta jos pyydetään ja tarvitaan, niin ehkä en sano ei. No hyvä. Eikö ota sun nimi ylös ja nämä pakolliset, niin Joo. Sitten katsotaan. Kyllä me jotain mainosta jakelua ja tällaista varmaan löytyy sitten kohta. Seppo Taalasmaa. Mukavaa. Vihdoinkin kahden. Sano muuta, hyvä homma. Haluaisitko syödä jotain? Onko sulla nälkä? On, tai... Mitä? Ei. Anteeksi, sori, ei ole. Sä taidat tykätä tuosta punkusta. Arvaa, mistä musta mä tykkään. Valkoviinistä. Mä tykkään, tai siis oikein nautin tehdä töitä sun ja Markuksen kanssa. Etenkin sun. Toi on hyvä homma. Oikeastaan mä haluaisin olla kahdestaan paljon enemmän. Miltä susta kuulostaa? Ihan silleen... Mä sanon ennen kuin sä sanot mitään. Mä haluaisin laittaa sulle illallisen tänä iltana. Toni tulee myöhään ja Jenni on jossain treffeillä. Katja, mä haluaisin selvittää sulle pari asiaa. Mä nautin sun seurasta. Mä oon ikuisesti kiitollinen kaikesta siitä, mitä sä oot tehnyt meidän hyväksi tuolla kahvilassa. Mut just tämän baaribrokkiksen takia musta tuntuu, että meidän pitäisi edetä vähän hitaammin. Älä nyt käsitä väärin. Mä taidan käsittääkseni käsittää ihan oikein. Mä olen hölmö, mun ei olisi pitänyt sanoa sulle mitään. Katja, kuuntele. Heti kun mä saan bisneksen pyörimään, niin mä pystyn panostaa suhteeseen. Vakavaan suhteeseen. Ihan totta. Ai, et mulla on niinku vaan väärä ajatus. Niin just. Ensin työ, sitten huvit. Mitäs sanot? Mä oon aina ollut sitä mieltä, että hyvää kannattaa odottaa. Vaikka se veisi ihan miten pitkän ajan tahansa. No, kuissa näin aikaisin tulit? Tarkoitat sä, että mun olisi pitänyt teeskennellä jotain, mitä mä en oo, ja lähteä sen kanssa yöjalkaa? En. Homma on nyt hoidossa. Mä käytin kaiken viehätysvoimani ja Katja on taas onnellinen nainen. Mitä sä nyt oot sille syöttänyt? Mä selvitin sille, missä mennään ja mitä mä siitä ajattelen. Ja Katja on tyytyväinen? On. Eikä se kuvittele mitään liikoja? Ei ainakaan pitäisi. No hyvä, se oli miehen työ. Oliko se muuten ihan hajalla? Suostuukohan se vielä auttaa meitä? Suostuu, eikä sitä paitsi mitään hajalla ollut. Meinaa, jos se olisi ottanut loparit, niin se olisi ollut vähän liikaa tälle yhdelle päivälle. Kuin niin? Mä soitin tuotevalvontakeskukselle ja kyselin vähän, mitä meidän viinioikeuksille kuuluu. No mitä ne sano? Että ne vähintääkin viivästyy. Joku lähisedun asukasnilkki on lähettänyt niille pitkän kirjan, jossa se perustelee, miksi niitä lupia ei pidä myöntää meille. No eihän tää mikään keskarin räkälä voi olla. Meidän on pakko saada ne oikeudet, ei tästä tule muuten mitään. Laura. Tuskin. No kuka se sit voi olla? Miksi sä käyttäydyt niin uskomattoman kakaramaisesti? Hei, come on. 1 pullo shampoota. Big deal. Saat rahat takas ihan just. Ei kysymys ole samposta, vaan periaatteesta itsestä tajua. Sä oot jatkuvasti valehdellut mulle ja Tonille raha-asioissa. Häh? Sä temppuilet, koska sä et kestä sitä, että Aki on kiinnostunut musta eikä susta. Sä et kestä hävitä mulle. Jos tässä joku häviää, niin se oot kyllä sä. Höpö. Äsken just oltiin romanttisesti viiniä juomassa. Ja nyt oot jo takaisin. Tosi romanttinen varttitunti.
Akille tuli joku sukulainen käymään, niin sen piti lähteä. Ai sukulainen. Joo. Katja, tää täytyy ilmeisesti vääntää sulle rautalangasta. Sä oot tehnyt itsestäsi kyllä pellen. Mulla ja Akilla on suhde. Mä en usko sua. Ihan sama uskotko vai et. Mut mun täytyy nyt mennä laittaa jotain päälle, ettei Aki joudu odottamaan Jenni-tätiään liian pitkään. Mitä sä oikein väität? Mulla ja Akilla on suhde. Tää on ihan älytön väite. Miksi sä valehtelet mulle? Katja, mä en oikeesti valehtele. No millainen suhde teillä mukaan on? No semmonen. Sängyssä ei vielä olla oltu, mutta tarkoitus on kyllä mennä. Mutta eihän se ole mitään järkeä, koska Akihan pyytää mua koko ajan ulos ja tuo kukkia ja pitää kädestä. Ei millään pahalla, Katja. Mutta totuus on, että Aki yrittää vaan ja ainoastaan pysyä edes suunnilleen hyvissä väleissä sun kanssa. Miksi se semmoista tekisi? Siksi, että sä jäisit sitä kahvilassa. Eikä siitä voi Akia syyttää. Itse sä oot työntänyt itseäsi sinne koko ajan ilmaiseksi auttamaan. Mä oon varma, että mä olisin huomannut, jos Aki olisi teeskennellyt. Antaisit olla jo. Jos te nyt suostut tajumaan tätä, niin sä teet itsestäsi vieläkin naurettavamman. Nyt mä tajun. Sä tässä naurettava oot. Sä valehtelet, koska sä oot ite niin epätoivonut siitä, että Aki tykkää musta. Sä et näköjään millään suostu tajumaan. Sä oot siis sekä varas että valehtelija. Okei, loukkaamo, se helpottaa sun oloa. Mut itse asia ei siitä miksikään muutu, ja sä tiedät sen. Hop, hop. Mitäs Mirkut? Saako tulla kurkkimaan vai ottiko alasti? Ihan sama, jos me perustetaan mitään kahvilaa ollenkaan. No eihän nyt yksi valituskirja voi tätä koko hommaa kaataa. Eikö Suomen pitäisi olla oikeusvaltio? B-oikeudet uudelle yrittäjälle on tosi tiukassa. Toi valitus voi viivästyttää meidän hakemusta vähintään kuukausilla. Siihen meillä ei ole varaa. No okei, ei pidä jäädä tuleen makaamaan. Mä soitan Lauralle ja sitten tehdään joku kirjallinen vastine ja sitten otetaan selvää, kuka sen valituksen on tehnyt. Hyvä idea. Kysykääkö sille huomenna? Meidän pitää hoitaa tää kyllä heti. Joo, mutta mulla on yksi pikku ongelma. Meidän kahvilalla on nyt iso ongelma. Niin, mutta mulla on tänä iltana hieroja. Kato, mulla on jo pidemmän aikaa ollut vähän semmoista lihasjännitettä tässä pitkässä selkälihaksessa. Mä oon käynyt hierottamassa sitä yhdessä paikassa niin, että mä en oikein tänä iltana pääsis. Jätkää valettelee mulle päin näköä. Ei se oo mitään hierojaa oo. Ei niin. Toi tarkoittaa sitä, että sulla on joku meno, mitä sä et kehtaa tunnustaa mulle. Eli treffit Jennin kanssa. Arvasinko oikein? Oot sä ihan sekaisin? Tajuut sä millaiseen tilanteeseen sä oot pannut Jenni ja Katja? Hei, mä en oo pannut ketään. Älä pelleile nyt, tää on vakava asia. Rauhoitun nyt, niin mä selitän. Tuu tänne. Jenni on luvannut, että se ei kerro Katjalle mitään. Ja muutenkaan mä en nyt tajua, mikä tässä on niin hirveetä. Niin kauan kuin Katja ei tiedä mitään, niin kauan sille ei ole myöskään mitään syytä loukkaantua. Noinko sä ajattelet ihmisistä? Joo, mutta se on mun oma asia. Me ollaan yhtiökumppaneita. Nimenomaan, ja tämän firman asiat mä oon hoitanut esimerkillisesti. Mä en pysty noita kahta asiaa erottamaan. Nämä on periaatekysymyksiä, mun täytyy voida kunnioittaa sua. No sano mulle, minkä mä voin sille, että mä oikeesti ihastun Jenniin. On mullakin tunteet. Ne nyt ei vaan aina satu tulemaan oikeaan aikaan, mutta niitä tulee, niin kuin varmaan tiedät. Lopeta toi lässytys. Mä en pelleile mitään. Mä oon oikeesti tosissani Jennin kanssa. Mitä muutakaan mä voin tehdä? Unohtaa. No joka tapauksessa sä oot valehdellut mulle ja vaarantanut meidän yhteisen firman tulevaisuuden sekoilullas. Miten niin? Ei tota Katja-kuvioa voi salata loputtomasti. Ennen pitkään se saa tietää ja sitten se ottaa 100% varmasti hatkat. Okei, se on ikävää, mutta se on tehnyt meille suurin piirtein kaiken, mitä se tulee meille tekemäänkin. Toi huonekaludiili on viimeinen homma siltä. Sä oot kyllä kyyninen jätkä. Hei, come on! Ei tää oo helppoa mullekaan. Turha tulla riehuun meidän firman asioista. Ne nyt on ainakin kunnossa. Joo, okei, tää on hankala tilanne. Mutta mä en näe mitään syytä, minkä takia Jenni sanois mitään Katjalle. Katja, terve. Terve.
Terve, terve. Ei mulla muuta. Ai, että ei hätää vai? Markus, piristy nyt vähäsen. Ajattele nyt, onhan se ihan järjettömän koomillista. Kati tulee paikalle, kun elokuvissaan pämäyttää mua päin pläsiä. Onneksi meidän välillä ei ole mitään sen vakavampaa. Se nainenhan on ihan psykopaatti. Tässä ei ole mitään huvittavaa. No ei tässä nyt mitään ruumiitakaan tullut, kun vähän järkeä käyttää. Mitä mä sanon Katjalle, kun mä näen sen seuraavan kerran? No sanot sille, että terve. Älä viitti. No, miksi sun pitäisi nyt nähdä? Se olihan sitä meille hyötyäkin, mutta joko se jatkaa tai sit se ei jatka. Mutta joku aina jatkaa. Tiedätkö, tää ei ole ihan noin yksinkertaista. Tässä on pelissä muutakin kuin sinä ja sun heppis. Kuten? Mun ja Katjan ystävyys ja iso köntti mun sijoittamaan rahaa, jonka kohtalosta mun pitäisi varmaan olla yhä huolestuneen. Markus, mä hoidan kaiken. Tunnettuun tyyliisi. No, joko sä luotat muhun tai sitten et, mutta ei sulla paljon vaihtoehtoa. Valitettavasti ei. Helvetti hullu, onko sulla joku näköhäiriö vai mikä sua vaivaa? Kato, kun en ollenkaan huomannut. Pitäisikö sun hankkia heijastin? Sori kauheasti. Parin mikä varmaan auttaisi, olisi se, jos katsoisi ensin vasempaa ja sitten oikeaan ennen kuin menee tien yli. Yrititkö sä tappaa mut? Mut Aki, mikä ihmeen takia mä tekisin jotain semmoista? Kuule, vie pesulaan toi sun takkis.